Me tultiin nyt tänne Saloon. Messu on valmiina, osasto on valmiina, kaikki näyttää hyvältä. Meillä on kaikki vimpan päällä ja saatiin tää paketti kasaan tänne. Semin suunnitelman mukaan meillä oli kaikki laitettu listalle mitä tehdään ja tehtiin ja lähdettiin Saloon ajamaan. On nyt semmonen 2 perjantaina. Me ollaan Helsingissä ja tänään pitää olla 10:00 auto tuolla Salossa. Osasta pitäisi olla koko lailla valmis, mutta kävi hakea tuossa ruiskun ja seuraavaksi ruvetaan maalaa sisustaa. Auton sisusta maalattiin silleen, että se ehti hyvin tänne messuille, että meillä oli maalari. Saatiin tuonne sponssimaalari, mikä maalasi sen toissa viikolla. Kaikki meni maalauksen osalta niin kuin ihan nappiin. Ei puuttunut traileri. Meillä oli varattu traileri viikko aikaisemmin ja me haettiin sen aikataulussa. Tuossa lukitus niin kuin päällä. Kiitos. En mä tiedä. Ei se mene. Kaikki meni sen trailerin suhteen ihan ok. Vai. Siis totta kai trailerissa on sähköt, että ei se sähköt toimisi loistavasti. Ei näitä pidä viime tinkaan jättää näitä asioita kuitenkaan. Tänä vuonna ei ollut oikein mitään semmoista hienoa kohokohtaa, että taas oli pikkasen laskenut viime vuodesta. Että ne kans kaikki romui tänne kehtaa tuon näytin. En mä kehtäis tällaista tuu, että mun mielestä toi Veikkasen Janne ja Silvia, niin se ei oikein näytä miltään. Että mä en tiedä, mitä se kehtäis tuoda sen auton tänne. Et vähän pitäis miettiä, minkälaisia autoja messuille tuodaan, että nää on myös autonäytö. Onneksi me tuotiin nää omat autot tänne, että saatiin tänne vähän tasoa nostettua. Lähdetään nyt siitä, että tätä Pesone niin tänään kuuli ensimmäistä kertaa. Mikä mies? Mitä tässä nyt on katsellut, niin tästä tosiaan paljon on puhuttu, mutta mulla sitä kaikki osat omassa. Joo, keskittyy sitä auton rakentamiseen ja jättäisiin muut härvelit vähän vähemmälle. Missikisot, napakymppikin on joskus lopetettu varmaan ihan syystä. Että ollaan nyt oltu tosi lähekkäin tuolla tallilla, että siellä on yhteisenkin on tullut tiukemmin yhteen, kun ollaan läheisempi kuin koskaan. Ja ollaan päästy niin kuin siihen henkiselle ja fyysiselle tasolle niin kuin lähekkäin. Ollaan niin kuin nyt läheisempi koskaan aikaisemmin. Wow. Voidaanko lopetella, että mulla alkaa showa jo tuolla kohtaa. Tuolla jengi odottaa, no, että pitäisi saada auto tänne viivalle. Joo, totta kai. Joo, joo. Kiitos.